Elementit näissä ovat 40 milliä. 40 milliä. Tänään unboxauksessa Logitechin upouusi G435 headsetti. Otetaan paketti auki ja katsotaan mistä on kyse. Laitetaan nuo muut värit odottamaan tuonne reunoille. Ja ei tätä tarvi muuten puukottaa, koska täällä on nämä lirpake, millä tämän saa auki. Noin. Kätevää. Ensi alkuun sieltä löytyy pieni pahvilaatikko. Täällä meillä on näemmä tuo Lightspeed vastaanotin. Sitten on turvallisuustakuu ja muu infolappunen. Täältä löytyy akunpoisto-ohjeet tähän headsettiin, G-tarra sekä USB Type C. Tämä on siis headsetin pää ja Type A latausjohto. Ja lopuksi paketissa onkin sitten itse headsetti. Pistetään nuo syrjään ja katsotaanpa lähemmin itse headsettiä. Siihen tupsahti nyt kaikki 3 väriä, eli tämä headsetti löytyy 3 eri värissä. Meillä on valkoinen. Valkoisesta löytyy tämmöinen, mikä tämä nyt on, sinertävän liilan pastellisävy, joka löytyy sitten tästä pannan yli menevästä osasta, pehmusteista sekä sitten yksityiskohtina noissa napeissa. Musta on sitten melko mustan puhuva sekä ulkokuppi, pehmusteet sekä panta on mustaa, mutta täältä löytyy sitten tämmöinen kellertävän vihertävät napit sekä tuolla sitten tuo kaapeli tuolla välissä on myös samaa kellertävän vihreää sävyä. Ja näissä valkoisissahan se oli myös sitten erikoisempaa väriä. Ja sitten löytyy vielä nämä siniset, jossa löytyy yksityiskohtana sitten punaiset kupit ja tällainen sinertävän punertavan sekoitus. Tässä on nämä sekaisin punaista ja sinistä lankaa käytetty siksakkina, jolloin siitä tulee tuommoinen jännän värinen. Ja täällä on sitten napit myös punaiset sekä tuo johto on punainen. Onko siellä joku ongelma? Ja nyt välihuomiona sitten, kun tästä puhuimme tästä, että väri hieman muuttuu, kun sitä pyörittelee. En tiedä, saanko sitä sinne näkymään mitenkään nätisti, mutta tämähän tekee samaa. Tämä on itse asiassa tämmöistä valkoista ja tätä sinertävää sävyä, mikä hippasen sitten muuttuu eri valokulmassa, valaistuskulmassa, kulman mukaan, valokulman taitoksen anyway. Kyseessähän on erittäin kevyt headsetti. Nämä painavat 165 grammaa ja kyseessä on siis langaton headsetti. Tämä on yhdistettävissä sillä Lightspeed-mokkulalla, mikä löytyy sieltä laatikosta, sekä Bluetoothilla, eli pystyy vaikka nappaamaan ne siitä pelihetken äärestä, kun tietokoneella istahtaa, niin voi sitten napata ne mukaan ja vaikka pistää headsetti tai siis kännykkään kiinni ja ottaa mukaan sitten mihin ikinä onkaan matkalla. Muuten ulkonäkö hyvin pelkistetty, muoviset kupit ja tämä päällipanta täällä ei ole selvästikään, koska on erittäin kevyet kyseessä, niin täältä näkyykin, kun sormeni puskee tuolta läpi, koska tuolla ei tietenkään materiaalia hirveästi ole, jolla ollaan saatu tätä painoa sitten huomattavasti kevennettyä. Korkeussäätö kuin päänsäätö. Oikean kokoiselle päälle löytyy tuosta, tämä liukuu tämä sanka sitten tuota kuppia vasten. Täältä löytyy vähän Logitechin logoa ja G435. Kuulokkeitten tuo puolisuus, right ja left löytyy täältä sisältä. Kupit paistavat niissä on tuommoinen muoviverkko tuolla sisällä. Ja näistähän ei löydy sitä tavallista mikrofonipuomia, vaan mikrofoni on rakennettu tänne kupin sisään. Ja siinä on kaksoismikrofoni, näissä on kaksoismikrofoni. Tuosta löytyy etualalta ensimmäinen ja täällä sivussa sitten toinen. Ja nämä sitten yhteistyönä poimivat sieltä sen puheäänen. Muuten tuolta pohjasta löytyy Type C
latausportti ja täältä löytyy sitten aimoliuta namiskoja. Tuossa on selvästi, pistää ne päälle. Siinä on virtaledi, virtanappi, äänenvoimakkuus ylös, äänenvoimakkuus alas ja tuolla on mikrofonin mute-nappi. Headsetille luvataan akkukestoksi 18 tuntia ja toimintasäde on 10 metriä. Ja kuten tästä nyt voimme huomata, niin tämä on myös optimoitu pienemmille päille, eli tämän saa erittäin pienikokoiseksi tämän headsetin ja sopii sitten niille pienemmillekin pelaajille, mutta tarvittaessa sen saa myös kohtuu isoksi ja esimerkiksi tällaiseen minun kokoiseen kupoliin, joka on tämän kokoinen, niin tässä löytyy hyvin tuo istuvuus tuohon päähän ja täältä silti löytyy vielä tilaa isommallekin päälle. Tuntuvat muuten erittäin kevyeltä päässä, koska ovat 165 grammaa. Ja tähän loppuun katsomme vielä nämä tärkeimmät tekniset ominaisuudet, eli näistä löytyy 40 milliset elementit, taajuusvaste 20 Hz-20 000 Hz, impedanssi 45 ohmia, mikrofonista löytyy taajuusvaste 100 Hz-8000 Hz, ja onpas täällä mainita vielä, että tukee Dolby Atmos, Windows Sonic, Spatial Sound Compatible. Ja siinä olikin pääsääntöisesti sitten näiden laitteiden tai tämän headsetin ominaisuudet. Ja eipä meillä tähän hätään sitten tästä headsetistä sen enempää, joten se on ensi kertaan. Moro!